No niin, se olisi yötä kaikille ja meikäläinen sortuu vähän sorruin tuossa pikkusen ja join tämmösen vissyn ja sitten sorruin ottamaan vähän niinku yöpalaa. Mutta ei tässä ole kuin kevyttä onneksi. Tässä on onneksi vain suolakurkkuja. Litlin suolakurkkuja. Sitten on salaattia tuolla kukkosoosilla. Kyytipojaksi. Ranskan leipää juustolla ja sitten tällä näillä suolakurkuilla. Sellaista. Sitten tällä lähti kattila aika puhtaaksi, kun rinkkasin, että näin. Tältä se lähti puhtaaksi. Ei lähtenyt tällä. Ja sen nimi on saippua villaa. Ei lähtenyt tälle. Nyt mulla on 9 kappaletta saippua villaa. Makso vähän yli 2 euroa. Ja sellaista. Juustona meillä on nyt tällä hetkellä ei mitään parasta juustoa. Tää on aika kuminen juusto. Niin Pirkan 17% kermajuu. Tässä oikein sanotaan sitä kermajuusto. Lukeekin oikein kermajuusto. Oikein lukeekin kermanen juusto. Sen oikein maistaa, kun se kerma tulee sieltä niin pirustin läpi. Sen oikein maistaa sen kermasuuden siitä. Kun syödään Oltermannia, niin siinä ei oikein kerma maistu ollenkaan. Se on niin täyteläistä ja hyvää. Siinä ei tuu sellaista kermasuutta heti nouse pintaan, mutta tässä juustossa on tämmönen kuminen ja semmonen tosi kermanen. Tätä on vaikea leikatakin, kun tää on tämmöstä kermasta tää juusto. Onneksi on 17%. Kyllä mä annan sille 3/5 tälle Pirkan. Tälle annetaan 3/5 tälle Pirkan kermajuustolle. Ei ole mikään paras juusto. En suosit. Ei niin hirveästi mene jatkoon. Näin. Mutta mä jatkan tässä, että iltaa vielä ja kohta nukkumaan. Ja sitten alkaa viikonloppu. Tarkoittaa sitä, että tämä viikonloppu nyt. Kun alkaa tämä viikonloppu tässä. Niin tämä tarkoittaa sitä, että tämän elokuun, eloistekuun viimeinen viikonloppu. Se ei ole enempää. Sitten se loppuu tossa. Tämä loppuu elokuun tässä näin. Elokuun loppuu ihan just. Näin se vaan menee. Elokuun loppuu ihan just. Ja se tarkoittaa sitä, että tänä viikonloppuna on venetsialaiset. Oletko jo hankkinut sinä venetsialaisten kunniaksi ilotulitteita? Paljon sinulla on ilotulitteita, kun saa paukuttaa. Meikäläisillä ei ole yhtään, en paukuttele. Mutta näihin tunnelemiin. Jossa näkee.